tykkään siitä täällä just, että tehdään hirveän tiiviisti moniammatillista työtä niin kuin muiden ammattiryhmien kanssa. Ja se on tosiaan, niin kuin Rohit sanoi, että hirveän niin kuin monipuolista työtä sen potilaankin kannalta, että me yritetään niin kuin saada se koko paketti haltuun niin sanotusti. Jos on semmoinen tietty osaaminen tai halukkuus, niin todennäköisesti pääsee tietyllä osastolla. Että onhan meillä siis erilaisia potilasprofiileja, materiaalia ja kaikkea semmoistakin. Niin. Mutta sitten pitää välillä katsoa myös, että mikä on osaston tilanne myös. Että jotkut osastot on sitten potilas määrittää vähän suurempia, jotkut taas toisen vähän pienempi. Että mikä se lääkärin tarve siellä on vähän sen mukaan. On semmoinen työyhteisö, missä sun ei tarvii todellakaan niin kuin jännitellä eikä pelätä kysyä toiselta, että siellä tehdään niin kuin tulee semmoinen sellainen tunne täällä on sellainen ilmapiiri, että aina voi tulla kysymään ja kannustetaan siihen ja tehdään yhdessä asioita, mitä ei itse hallitse. Yhteenvetona tämmöinen pehmeä lasku jokaiselle lääkärille. Et ihan hyvä aloituspaikka, mutta myös kokeneimmallekin, että haasteita tulee aina vastaan. Että täällä ei siis hoideta potilaita liukuhinamaisesti, että jokaista pitää katsoa yksilönä. Ja sitten muodostaa just sitä hoitoa sen kyseisen henkilön niin kuin ympäri. Että aikaa vievää, mutta antoisaa työtä.